Multa on pyydetty tosi paljon videoita, että mä esittelisin tämän Martin uuden asumuksen, mutta koska tätä on niin hankala esitellä tällainen esittelemällä, koska tää nyt on vähän tällainen monikerroksinen ja jännä kokonaisuus, niin mä ajattelin, että mä teen tällaisen vähän niin kuin nopeutetun videon tän siivoamisesta, kun mä en ole siivonnut tätä tosi pitkään aikaan. Ja sitten varmaan vähän järjestystäkin, mutta kuitenkin niin siinä kun mä sitten kokoon tän takaisin niin kuin silleen mitä se oli, tai varmaan vähän muuttelenkin jotain, niin sitten te näette tavallaan siinä sen kokonaisuuden, että mistä tää oikein koostuu ja millainen tää oikein on. No niin, eli tää video ilmeisesti poikkesi tuossa äsken, mutta mä siirsin nyt tuolta kaikki niinku ylimääräiset pienemmät tavarat pois, ja nyt sitten siirrytään noihin isompiin rakennelmiin. Tältä näyttää sitten tää toinen kerros, eli Martti pääsee myös tänne. Täällä on vähän tällaista sotkua, kun tuolla on turvetta. Ja sitten tässä kun on ollut sen vesikuppi, niin sitten kun mä oon laittanut sen sinne, niin siitä on reunoiltaan vähän tippunut vettä tähän päälle. Niin sitten ne on niinku tarttunut tähän tälleen vähän tiukemmin tää turvepölytystä. Mutta nyt siis avataan vielä toi kerros ja oikeastaan nämä kaikki otetaan täältä pois, niin päästään kunnolla siivoamaan. Noniin, kamera on taas kivasti temppuilua sammunut kesken kaiken. Mutta mä oon nyt siis imuroinut ton pohjaa ja sitten pessyt sen. Ja nyt mä aloitan laittaa kaikki tavaroita takaisin. Tietysti mun pitää aika puhdistaa ne tavarat, mutta sitä mä en nyt ota tähän videolle kuitenkaan mukaan. Seuraava osio näyttääkin tällaiselta. Eli tuossa on sisäänkäynti. Ja sitten täällä on tällaista tyhjää tilaa, niin mä oon laittanut tänne tän muovin, niin se ei sitten tästä kulmasta pääse tonne itseään tunkemaan. Ja sitten tähän päälle tulee taso, jonne se sitten myös pääsee. Mutta muuten tää alkaa olla aika valmiina. Täällä on tosiaan kaivelupaikka, jossa on turvetta. Tämä voisi aina vetää vähän keskemmälle ja sitten työntää tonne takaisin. Noin, niin se pääsee sinne kaivelemaan. Tähän mä en ole vielä varma mitä mä laitan, mutta tämä näyttää nyt sitten tällaiselta. Ja tuohon päälle tulee vielä yksi taso, mutta sinne se ei pääse. Tällainen tästä nyt sitten loppujen lopuksi tuli. Tänne kohtaa tuli vähän erilaisempi ratkaisu. Eli tässä on tämmönen putki, jota pitkin Martti sitten pääsee tonne toiseen kerrokseen. Tai sitten tuolla on koroketta ja sitten siinä on vilttiin, niin sit jos se menee tänne, niin sitten se pääsee myös tätä kautta tonne. Ja tähän tuli nyt tämmönen aita, ettei se sitten mene tosta. On tosiaan vilttiä, koska Martilla on tapana, että se välillä tästä tulee tähän maahan, niin mä haluan, että on pehmeä, ettei se niinku tästä tuu minnekään kovalle. Ja tällä hetkellä se nukkuu tuolla. Eli tuolla oli semmonen laatikko, missä se oikein tuppaa nukkua. Tältä tää sitten näyttää.
Ja taisi olla vähän hankalampi esitellä, jos olisi vaan tällainen näyttänyt, kun ei yhtään tiedä, että mitä niinku tuolla on. Mutta tässä on ihan tällaista umpinaista seinää sitten tonne asti. Ja sitten tän takana on se yksi mökki ja semmoista. Sitten tässä on tää kerros ja tää mun pitikin laittaa tänne maahan. Mutta tässä on tää yksi kerros, jossa mä voisin tehdä jotain ruokia ja tuolla on sitten turvetta, joka on näiden lasien alla, niin se pysyy vähän parempana sitten siellä eikä pöllyä. Ja tuolla on kans toi Martin kaivelupaikka. Tältä näyttää hänen asuntonsa siis tällä hetkellä. En mä hirveästi vaivautunut laittaa tänne mitään sisusteita, kun jos ei tykkää tästä tilasta, niin käyttäkää nyt sitä.